Tervetuloa kansalaisaktiivien Jyväskylän Setan, Demokraattisen sivistysliiton ja Euroopan vasemmiston Queer-työryhmän keskustelutilaisuuteen tiedonantajan festivaaleille. Mä oon Punaisen sateenkaaren työryhmän jäsen itse, nimeni on Satu Simonen ja toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi Jyväskylään. Te olette oikeassa paikassa. Keskustelulle on varattu 2 tuntia ja me ollaan transtyöryhmän kanssa päätetty jakaa tämä keskusteluosio niin, että tunti keskustellaan aluksi erityisesti Saksan ja muun Euroopan, kuten Ranskan ja Kreikan transihmisten ja oikeuksien tilanteesta. Ja toinen tunti käytetään sitten suomalaisen edunvalvontaan ja lopuksi sukupuolen korjaukseen toimenpiteenä yleisesti ja yksilöllisestä näkökulmasta. Keskustelemassa täällä ovat Saksan kommunistisen puolueen queer-työryhmän perustajajäsen Thomas Knecht Knöpperistä Keski-Saksasta, Herzlich willkommen, Genossin, hänen tulkinaan Hannele Kivistö Jyväskylästä, sitten on Anni Kivistö Euroopan vasemmiston HLBT QI-työryhmästä, Jyväskylän Setan puheenjohtaja Petri Janhunen ja transnainen Amanda Majasaari. Ja Amanda myös täältä Jyväskylästä ja kotoisin Vaasasta. Kyllä. Me humpataan tämä keskustelu yhdessä Annin kanssa. Ja huomasitte varmaan tuolla takana videokameran. Alustukset videoidaan YouTubeen tiedonantajan kanavalle, mutta yleisökeskusteluja ei. Kysymyksiä saa halutessaan esittää myös nimettömänä. Ja sitten muistutus jo tässä vaiheessa, kello 14.15 saa teatterissa, eli juurikin tässä meidän alapuolellamme, Oulun ammattikorkeakoulun journalismin ja mediatuottamisen opiskelijoiden tekemä dokumenttielokuva ensi iltansa. Ja se käsittelee transihmistä nimeltä Amanda Majasaari. Sillä on minusta erittäin hieno nimi, vasta nyt olen Amanda. Meistä ei varmaan kukaan voi sitä elokuvaa missata. Näytös alkaa ohjaaja Anni Happosen ja äänittäjä Justus Raivon elokuvaesittelyllä. Elokuvan kesto on noin 20 minuuttia ja sen jälkeen Troikka Amandan johdolla vastaa yleisön esittämiin kysymyksiin noin vartin ajan. No sitten, itse asiaa. Muutama sana alkuun sukupuolesta, sen kokemisesta ja määrittelystä. Ja nyt sitten me päästään näihin perinteisiin diaesityksiin, osittain tuttuihinkin. Jotta me puhutaan samaa kieltä sukupuolesta ja sen moninaisuudesta, niin käydään läpi yhdessä ensin muutama keskeinen käsite. Ja vaikka tuntuu, että ne ovat teistä monille puhdasta kauraa, niin toisille ne on tyystin uusia. Kysykää, jos ette ymmärrä, mutta mä alleviivaan jo tässä vaiheessa, että nämä käsitteet kerrataan vielä myöhemmin viimeistä Amandan kokemuksellisen osion aikana. On ihan lupa olla niin kuin kujalla uuden edessä. Kuten tiedetään, sukupuolikäsite ja siihen liittyvät roolimallit ovat kulttuurisidonnaisia. Sukupuoli ymmärretään yleensä kaksijakoisena mies-nainen määrittelynä ja sen varjoon jää sukupuoleen ja sen kokemiseen liittyvä moninaisuus ja ne ihmiset, joille tällainen jaottelu on vieras tai ahdas. Me ollaan täällä tänään tukemassa näiden ihmisten kokemusta, välittämässä tietoa ja toivoa heille, meille. Käsitys sukupuolesta rakentuu psyykkisestä, biologisesta ja sosiaalisesta sukupuolesta. Ehkä meistäkin osa jakaa sen kokemuksen, kun oma sukupuoli ei vastaa biologista
ja tai ulkoisesti määriteltyä sosiaalista sukupuolta. Tällöin hänen omalle kokemukselleen ei välttämättä löydy sanoja, ymmärrystä, hyväksyntää eikä tukea. Mutta on olemassa myös tukea ja toimenpiteitä, jotka edesauttavat transihmisten kykyä ja taitoja selvitä. Voimavara ja ilo, kohta näkyvillä olevassa slaidissa, alleviivaa sukupuoli-identiteetin keskeisyyttä ja rikkautta elämässä. Sukupuoli-identiteetillä tarkoitetaan yksilön sisäistä kokemusta ja tietoisuutta sukupuolestaan. Se muodostuu useimmilla varhaislapsuudessa monitekijäisesti biologisen, anatomisen, psykologisen ja sosiaalisen sukupuolen mukaan. Siihen kuuluu myös nuo muut diassa luetellut asiat. Sukupuolin vähemmistöillä ja sukupuolen moninaisuudella tarkoitetaan ihmisiä, jotka eivät koe omakseen sitä sukupuolta, mihin yhteiskunta on heidät syntymästä tai syntymässä arponut. Transihminen on täysin yläkategoria, joka sisältää transsukupuoliset, transvestiitit, muunsukupuoliset ja intersukupuoliset, joiden sukupuolta ei voida yksiselitteisesti määrittää. Cis-ihminen ei lyhyesti sanottuna ole transihminen. Hän on tyytyväinen siihen sukupuoleen, johon on syntynyt tai johon hänet on syntymässä määritelty. Tämä jako cis-trans selventää vähän sitä hypoteesia, että jokaisen henkilön sukupuoli-identiteetti vastaisi syntymässä määriteltyä. Tätä vallitsevaa olettamusta kuuluu joskus kutsuttavan cis-normatiivisuudeksi. Transihminen tai transvestiitti on pääosin tyytyväinen oman sukupuoleensa, mutta että hänellä on ajoittain tarvetta ilmaista niin kuin itsessään toista sukupuolta. Tyypillisesti monet transvestiitit ilmentävät toista sukupuolta pukeutumalla tai meikkaamalla. Valtaosa transvestiiteistä on miehiä, mutta toisaalta on todettava, että länsimaisessa kulttuurissa miesten naiselliseen pukeutumiseen kiinnitetään enemmän huomiota. Transsukupuolinen on henkilö, jonka sukupuoli ei vastaa hänelle syntymässä määritettyä sukupuolta. Useat transsukupuoliset tarvitsevat korjaushoitoja, jotta he voisivat elää paremmin omassa sukupuolessaan. Osa muunsukupuolisista käyttää myös itsestään termiä transsukupuolinen, koska he käyvät vastaavanlaisia korjausprosesseja läpi. Useille transsukupuolisuus on vain yksi vaihe. Heidän elämässään eivät he koe sitä niin kuin mitenkään omaksi sukupuolekseen tai identiteetikseen. Moni määritteleekin itsensä vain mieheksi tai naiseksi. Silti esimerkiksi Amanda käyttää itsestään termiä transsukupuolinen nainen tai transnainen kuvaamaan naista, joka on syntymässä määritetty mieheksi. Ja Amanda ehkä vastaa myöhemmin kysymykseen, miksi. Tai tämä on ehkä minun Amandalle esittämä kysymys. Muun sukupuolinen on henkilö, joka ei välttämättä koe, että on pelkästään mies tai nainen olisi niin kuin hänen sukupuoltaan kuvaava termi. Osa muun sukupuolisista kokee olevansa jotain miehen ja naisen väliltä, osa taas kokee olevansa jotain täysin muuta. Joku voi myös kokea, ettei hänellä ole sukupuolta. Olkaa hyvä ja tervetuloa sisälle vaan sieltä, jos tuolia löytyy vielä. Siis
Sitten on hyvä huomata, että tuota suomen kielessä ja englannin kielessä sana transgender tarkoittaa eri asiaa. Englannin kielessä termillä tarkoitetaan transihmistä tai transsukupuolista, mutta suomen kielessä termi on muun sukupuolista vastaava käsite. Selvyyden vuoksi puhun muun sukupuolisuudesta tai muun sukupuolisista. Intersukupuolisuus tarkoittaa synnynnäistä tilaa, jossa ihmisellä on sekä tytön että pojan kehollisuutta. Keho ei vastaa oletusten mukaista sukupuolittuneisuutta. Yksilön sukupuolta ei voida yksiselitteisesti määrittää sukupuoliominaisuuksien avulla. Intersukupuolisuus voi ilmetä vauvana tai vasta aikuisiässä. Ja sitten lopuksi on tuotava kaikuja jostain sieltä yrjöjen ajalta se reliikki, transseksuaalitermi, jota kuulee vielä käytettävän siellä täällä, on vanhentunut ja suorastaan virheellinen käännös englanninkielen sanalle transsexual, joka tarkoittaa transsukupuolista. Mutta tässä Anni pyytää mua aina vähän väistämään, onko vaikeuksia jollakulla nähdä. Aha, siis tuosta diasta. Hyvä, kiitos. Eli tässä, huua, termejä kerrakseen.